Tervetuloa tänne Kivimäen seisakerakennuksen esittelyvideolle. Tässä videolla näkyy pari klippiä, jotka mä kuvasin tuolta Kivimäen asemalta vuonna 2015. Tämä rakennus on tyyppiä Platform School, eli se on tällainen hyvinkin tyypillinen suomalainen pienille seisakkeille rakennettu liikennepaikkarakennus. Ja tämä Platform School on ollut Bruno Granholmin, eli Valtionrautateiden arkkitehdin tämmöinen oma projekti, ja nimenomaan suurin osa näistä on rakennettu ihan 1900-luvun ekoina vuosina. Eli se on ollut hyvin lyhyen aikaa tällainen seisakkeelle tyypillinen rakennus, ja myöhemmin on sitten seisakkeelle rakennettu vain katoksia tai sitten pieniä puisia laitureita, että on hyvinkin harvinaislaatuinen rakennus ollut sinänsä tämä Platform School. Ja tämä kyseinen Kivimäen rakennus on valmistunut vuonna 1904, ne piirustukset on allekirjoitettu 1900. Ja tässä vasemmalla näkyy myös siihen samaan kokonaisuuteen kuulunut tämmöinen aseman käymälä, jossa on ollut miehille ja naisille omat WC:t. No tästä kun me kävelemme tähän aseman eteen, niin me nähdään heti, että hyvinkin alkuperäisessä asussa on säilynyt tämä asemarakennus. Se keskiosa on jätetty avoimeksi, mikä on myös harvinaista. Monet näistä platformskuleista umpeutettiin 1930-luvulla. Tarkoittaa sitä, että rakennettiin seinät ja poistettiin toi avoin katos tuosta keskeltä niin, että rakennuksesta tuli ikään kuin yhtenäisempi sitten. Mutta Kivimäessä on tämä avoin katos jätetty tähän platformskulen keskelle, mikä on hieno ja harvinainen juttu ollut. Myöskin tämä mukulakiveys tässä aseman edessä on sitten semmoinen, mitä ei kovin monessa nykyisessäkään Platform Schoolissa enää näe, eli ne on poistettu tai betonoitu päälle siihen, mikä on myös yksi hienoista Kivimäen harvinaisuuksista sitten. Valitettavasti toki tässä rakennus on ollut pitkään jo hylättynä videon kuvaamisen aikaan 2015. Tarkoittaa sitä, että täällä on graffiteja tietysti ja tuhottu paikkoja ja päässyt rakenteet mädäntymään. Toki tämä on nyt sitten seurausta just siitä, että ei ole valvontaa ja ei ole ketään, joka olisi päässyt huolehtimaan rakennuksesta sen vaatimalla tavalla sitten. Tässä sivuhuoneessa me nähdään todella tämmöinen pelkistetty huone. Kakluuni löytyy, toimistopöytä ja pieni penkki, mutta tosi pelkistetty huone sitten. Ja toki niin kun 70-luvulla on loppunutkin tämän rakennuksen käyttö, eli ei ole sitten koettu, että tämä nykyinen rakennus olisi enää 70-luvun jälkeen vastannut niitä rautateiden käyttötarpeita sitten riittävästi. Puhelinliitäntä on myös ollut, ja tuohon rakennukselle on tullut sähkö. Tuolla ulkona me nähdäänkin sitten toi VR-sähkötolppa. Ja nämä VR-sähkötolpakin on ollut osa tämmöistä hauskaa kulttuuria siinä mielessä, että ne on jokainen numeroitu, ja niihin on lyöty metalliset leimat, jossa lukee sitten ton itse tolpan pystyttämisvuosi. Eli jokaiselle lyhtypylväälle ja sähköpylväälle on VR-merkinnät myös tehty. Ja tämä rakennuksen ympäristö on hyvin tämmöistä metsäistä, ja nykyään täällä toimii Kainuun prikaati, joka harjoittelee tässä aseman lähistöllä. Kun me saavuttiin tuonne paikalle tuolloin 2015, niin muistan, kun ajettiin siitä Kivimäen tasoristeyksen yli ja nähtiin siinä heti kyltti, missä lukee, että puolustusvoimat ja alueella saattaa olla harjoituksia, jotenkin näin sanoin. Eli siinä on tosiaan niin kuin aikoinaan ollut joku Kivimäen kylä jossain lähistöllä, mutta nykyään se on täysin metsittynyt ja ainoa toiminta on tämä puolustusvoimien harjoitustoiminta sit siinä Kivimäen lähistöllä. Nätti rakennus. Elinkaari tosiaan vuodesta 1904 vuoteen 2015, jolloin se on tuolta paikalta pois siirretty. Lisää tietoa tästä asemasta löydät www.rautateasemat.fi, eli käypä kurkkaamassa tuo Rautateasemat-sivusto. Sieltä löydät vähän lisätietoa ja galleriaa näistä asemarakennuksista. Kiitos kun katsoit videon. Moi moi!